Tervetuloa mun kanavalle. Tänään meillä on aiheena veganismi ja meillä on viime syksynä tutuksi tullettu julkisuudesta KFC-aktivisti Wild Vegansista Benjamin Pitkänen. Tervetuloa. Tervetuloa ja ennen kaikkea vegaaniaktivisti, että se suurin aktivismi tapahtui tietty KFC:n edustalla, mutta joo, en mä vastusta pelkästään KFC:tä, vaan koko eläintuotantoa. Että... Niin, kyllä, mutta siitä tuli tunnetuksi. Joo, Kana Benjamin tai KFC Benjamin, että niin. Sillä etunimellä tunnetaan tai Jep. No sä olit tosiaan siellä KFC:tä vastustit silloin viime syksynä ja teidät otettiin kiinni ja sitten te just pohditte, että oliko se laiton se kiinniotto, niin onko tämä edennyt mihinkään vielä? Joo, tämä on edennyt. Me tehtiin siis eduskunnan oikeusasiamiehelle tuosta poliisin toimista kantelu. Siitä uutisoitiin myös tässä keväällä ja nytten saatiin just kuulla, että eduskunnan oikeusasiamies on ottanut tämän asian käsittelyyn, eli vielä ei tiedetä, miten se etenee, mutta tietty vihreää valoa sille, että niin kun asia on niin kun etenemässä ainakin oikeaan suuntaan. Niin tietty toivotaan, että saadaan sieltä sitten joku hyvä päätös ja voidaan sitten taas tuoda eläinten oikeuksia esille. Ja tämä oli tietty monia järkyttä tämä tapaus, koska tietysti Suomessa pitäisi olla sananvapaus ja ilmaisunvapaus. Ja myös kauppakeskus on sellainen tila, missä pystyisi ja pitäisi saada jutella asioista. Ja vaikka se ei miellyttäisi KFC:tä tai itistä se meidän sanoma, niin joo. Eli on etenemässä eteenpäin. Tiedätkö sä, onko se lakien mukaista, että saako kauppakeskukseen mennä pitämään tolleen puhetta vaan? No kyllä, sitä pitäisi saada. Tai niin kuin vaikka ei saisi pitää, niin et se voi heti ottaa kiinni. Eli jos te katsotte meidän videon, niin ne vartijat sanoo, että hei, mennään jatkaa tuonne ulos tätä puheen pitämistä. Niin. Ja ne heti ottaa meidät kiinni. Kyllä ne saa heittää meidät ulos. Ja ehkä siinäkin on hyvä miettiä, että voit sellainen 3 sekunnin varoitusajalla heittää ulos. Sittenhän se on aika mielivaltaista, että jos joku, mikä lasketaan siitä puheeksi, että sä keskustelet kavereiden kanssa, mikä on se volyymi, millä pitää nousta, että siinä pitäisi olla selvät säännöt. Ja ehkä tämä tapaus tulee asettaa ne reunaehdot, että mikä on vaikka kauppakeskus tai tällaiset puolijulkiset tilat, että mitkä säännöt on siellä. Ja tämä oli jotenkin aika epäselvää, että ja niin, siksi ehkä se herätti paljon keskustelua, ennen kaikkea vartioiden kohtelu. Ja sitten tietysti se ihmetytti vielä varmasti, että vielä poliisit sitten haki meidät sitten tänne Pasilan putkaan sieltä itiksestä, kun eihän me oltu tehty mitään vakavaa häiriköintiä, että mä vaan pidin puheen ja siinä oli 2 mun kaveria messissä ja tää oli lopputulos, että joo. Niin joo. No sä olit tässä nyt tän kesäkuussa, oliko tuolla Atrian tilalla? Joo, me oltiin tuolla Kauhajoella, joo. Kauhajoella ja kyllä. Sieltäkin vähän samanlainen, että sut vietiin. Vähän samanlainen, joo. Tietty siinä voi olla vähän eroavaisuuksia, kun se sit voi olla joku niin kuin yksityinen tila tai jotain, mutta joo, tietty siinäkin aika kova kourasta otetta ja vähän tönimistä ja sitten se ei valitettavasti tullut videolle, mutta kun ne kantoi meidät sieltä ulos, niin sitten tuli tappouhkaukseksi, tämän voisi varmaan laskea, että ne sanoi, että tai yksi tyyppi siellä sanoi, että hei, että jos sä vielä tuut tänne takaisin, niin sä lähdet jalat edellä, että ehkä se on aika vastustus on aika kovaa, kun nostaa näitä aiheita esille ja tietty tässä Atrian tapauksessa me haluttiin nostaa esille se, että meidän mielestä on järjetöntä, että Suomen valtio tukee eläintuotantoa ja tukee eläinten tappamista ja hyväksikäyttöä. Ja sitten siinä on vielä niin massiiviset ulkoisvaikutukset tällä eläintuotannolla meidän ympäristölle ja planeetalle, kansanterveydelle ja monille muillekin asioille, niin se on jotenkin ihan käsittämätöntä, että miksi meidän verorahoista käytetään epätehokkaaseen ruoantuotantoon rahaa. Ja tästä ei ole mitään vielä julkista keskustelua, että mun mielestä se pitää ehdottomasti nostaa keskusteluun. Että ja sitten ehkä se vielä tässä harmittaa, että sitten tämä Antti Kurvinen, joka oli paikalla avaamassa tätä Atrian Sikala showroomia, alkoi puhumaan ruokaturvasta ja tästä tietysti kun Ukrainan sota käynnissä, niin tämä on tietysti tämä huoltovarmuuskeskustelu tosi pinnalla, niin eihän niin kuin sian tuotanto ole todellakaan se paras tapa taata niin kuin ruokaturva vaikka Suomessa tai huoltovarmuus, koska sehän on tosi epätehokasta niin, syöttää. Kyllä. Ruokaa eläimille ja sitten vielä se on paljon tulee ulkomailta sitä, niin kun, sitä rehua eläimille ja sitten vielä se, että sitten toisaalta puhutaan viennistä ja huoltovarmuudesta samaan aikaan ja sitten me viedään diktatuureihin, ollaan viety paljon Venäjälle ennen tätä sotaa ja nyt viedään Kiinaan, että onko tämä ei ole millään tavalla läpinäkyvää tämä toiminta ja mun mielestä tämä on tosi ongelmallista demokratian kannalta. Siitäkin saisi ihan hyvä keskustelu varmasti. Se olisi ehkä hyvä käydäkin aiheellista. No se olisi ihan aiheellista mun mielestä käydä ja kutsua ehkä kansanedustajia puhua, että onko tämä meidän niin kun, ruokateollisuus ja valtion kytkökset
niin kuin tarpeeksi läpinäkyviä, mm. kun sitä nyt niin kuin toitotetaan tosi vahvasti, että hei, meidän pitäisi olla läpinäkyvää toimintaa. Ja sitten mun mielestä ennen kaikkea valtiovallan pitäisi pohjata sen toimintatieteeseen. Mm. Et ei se ole niin kuin tieteeseen pohjautumista, että sanot, niin kuin mun mielestä levitä disinformaatiota siitä, että vaikka sikateollisuus on tärkeä osa suomalaista huoltovarmuutta tai niin kuin jotenkin, no meidän mielestä se tietty on eettistä, tästä voi nyt kiistellä, niin. Mutta niin kuin siinä on paljon asioita, mitä pitäisi perata auki auttamasti. Joo, kyllä, siitä saisi just se oman keskustelun, mutta ehkä mennä sen enempää siihen. Mutta mä haluan vielä palata tuohon, sä mainitsit, että tuo oli yksityistilaisuus toi Adrian. Ja. Niin koetko sä, että onko se oikein, että voiko se vaan marssia yksityistilaisuuteen pitämään puhetta? Että onko se, eikö siinä ole sun mielestä mitään väärää niin kuin lähtökohtaisesti? Niin, no ei mun mielestä, että en mä ensinnäkään syyllistynyt mihinkään rikokseen. Se on nyt on ihan ilkeä. Oliko kaikille avoin tilaisuus? Se oli kaikille avoin tilaisuus, niin, että ehkä se ainut oli siinä, että okei, se, kun se on niin kuin maatila, niin se on jollain tavalla niin kuin ehkä mahdollisesti yksityistä omaisuutta, niin se oli ainut siinä mahdollinen sellainen, että miksi mut saatiin heittää noin helposti ulos. Totta. Mut niin, ehkä mä pidän tätä aihetta niin tärkeänä, ja ehkä tässä mä just halusin tuoda, että monet tsemppas mua ihan valtavasti siitä KFC-tempauksesta, että hei, kiva, että sä hyökkäät tällaista mega niin kuin kansainvälistä jättiä vastaan, että sä teet hyvää työtä, mutta tässä mä halusin just nostaa esille sen, että niin kuin ajatus kotimaisesta eettisestä ruoantuotannosta on täys myytti. Tai jotenkin mä haluan tuoda sen myös lähelle, että mä en halua vaan antaa sellaista paijausta kaikkien selille, että hyvä, että jatketaan suomalaista eettistä tuotantoa, mitä ei ole olemassa. Et jotenkin mun mielestä se oli myös, mitä me haluttiin nostaa esille, että se ei riitä, että tai mä en halua, että ihmiset vaan ajattelee, että mä vastustan KFC:tä ja pikaruokaravintoloita, vaan mä vastustan koko eläintuotanto, oli sitten Suomessa tai ulkomailla. Et jotenkin, ja niin, näitä juttuja mun mielestä on pakko nostaa esille. Mites kun tää tilan omistaja sanoi, että hän kyllä olisi voinut käydä tämmöistä vuoropuhelua, mutta sä et ilmoittanut etukäteen mitään tai silleen, niin miten sä näet, että olisiko se ollut toimiva ratkaisu ollenkaan? No tää on ehkä toistunut tää asia, että me oikeastaan tuossa viime vuoden loppupuolella tällainen, no oikeastaan hauska, kun opiskelet Prodecossa, niin tiedät hyvin tämän sikajuhlat. Meidän kaveri oli laittanut sinne viestiä, että hei, voisiko näistä sikajuhlista luopua, ja oli niin. Vähän niin kuin kritisoinut sitä. Niin. Sitten jälkikäteen myös me saatiin kritiikkiä siitä, että kun me paljastettiin videolla, että mitä se sikajuhlat on, ja sitten ne luopui tästä perinteestä, niin jälkikäteen ne sanoi, että olisi pitänyt käydä enemmän dialogia sisäistä keskustelua, mutta me oltiin jo käyty se, ja silti ne ei ollut muuttanut niiden lopettanut tätä perinnettä, niin tietysti nyt on ihan ilmiselvä varmaan kaikille, että ei ne nyt olisi antanut meille sinne niin kuin ständiä Viral Vegansille, joka on silleesti kaikki eläintuotantoa vastaan, niin se nyt on tietty PR-temppu, että hei, no olisitte ilmoittanut, niin te olisitte saanut tänne prima paikalle jutun, että eihän nyt kukaan halua sinne sellaista toimia, joka ei hyväksy eläintuotantoa, että se on helppo jälkikäteen sanoa, mutta en mä usko, että ne olisi ensinnäkään antanut, ja en mä tiedä, ei siinä oikein paljon keskusteltavaa, kun meidän niin kuin tulokulmat on niin eri. Ja tietty, me tullaan laittamaan Atrialle jatkossa aina viestiä niiden ja MTKlle, että hei, me tullaan pitää ständiä, katsotaan mikä on vastaus. Että me saadaan kyllä hyvin pian selville, että kun niillä tulee näitä seuraavia happeningeja, että mikä on asianlaita, että niitä odotellessa. Se on ihan hyvä. Olisi ihan kiva kuulla semmoista dialogia teidän välillä, mutta mennään eteenpäin itse tähän niin kuin eettisyyspuoleen, niin mistä tämä niin kuin palo sulle lähtee tähän niin kuin veganismi-aktivismiin? Joo, no oikeastaan hyvä kysymys, koska mä itse oikeastaan ryhdyin vegaaniksi 2016 niin kuin lokakuussa, eli siitä on pitkä aika, ja pitkään mä olin silleen, no en oikein hirveänä puhunut ihmisille ja muuta, mutta ehkä sitten tuli sellainen joku kynnys ja joku herääminen, että okei, tämä on oikeasti yksi meidän aikamme isoimmista vääryksistä, mitä tapahtuu, ja sitten viime elokuussa, eli 2021 elokuussa me lähdettiin tekemään muutaman tyypin kanssa tällaista katuaktivismia. Jotenkin se niin kuin suunnattomasti harmitti, että mä opiskelen itse valtiotieteellisessä tiedekunnassa niin kuin maisteriopintoja tällä hetkellä, ja se järkytys siitä, että hei, me ollaan yliopistossa ja me sanotaan itseämme sivistyneeksi tälleesti, mutta sitten me samalla tapetaan eläimiä turhaan, kun meillä ei ole mitään välttämättömyyttä tappaa. Ja ehkä se, että me käydään vaikka opiskelijaravintoloissa syömässä, ja me ei koskaan nähdä sitä uhria, kuka on tapettu, me ei nähdä sitä niin kuin prosessia siellä, niin se jotenkin turhautti suunnattomasti, että miten me niin kuin sanotaan, että me ollaan hyviä ihmisiä, me ollaan myötätuntoisia, empaattisia, me välitetään maailmasta ja eläimistä samalla, kun me tehdään tätä. Ja mä halusin jotenkin niin kuin näyttää sen ihmisille, ja just meillä on tällaisia VR-settejä, millä me näytetään, että minkälaista olisi olla suomalaisella tuotantotilalla, ja halutaan niin kuin tuoda se eläinten näkökulma esille, että
niin se lähti siitä turhautumisesta ja jotenkin, niin, ja sitten tällä tiellä ollaan. Miten sä näkisit vaikka tämmöisiä ihan samanlaisia eettisiä ongelmia, vaikka no, puhelimessa meillä on akut, ne tulee ties mistä tuolta Afrikasta, on lapsityövoimaa. No vaatteissa on ehkä tsempattu jonkin verran, mutta on ollut tämmöistä samanlaista, niin miksi et sä puhu näistä? Tai miksi tämä eläinnyt niin kun on sulla? Niin, no ehkä tämä on niin kun kaikista räikein ja tässä se on ihan superhelppoa niin kun oikeasti ratkaista tämä. Ja tässä meillä on jokaisella vastuu. Tämä on tosi surullista niin kun, ja kapitalismin varmasti valuvikoja tämä riisto monella muullakin osa-alueella. Mutta jos me sitten puhutaan niin kun eläintuotannosta, niin tapahtui se Suomessa, tapahtui se missä vaan, niin se on aina yksi yhteen väärin ja täysin moraalisesti kestämätöntä. Mutta sitten se on tosi vaikeaa niin kun oikeasti tietää, mistä mun puhelimen akku tulee tälleesti. Mä en pysty niin helposti vaikuttaa ja niin kun näin mitenkään pois sulle toisiaan. Mä siis tietysti kannatan ihmisoikeuksia ja vastustan lapsityövoimaa ja tälleesti. Mutta, ja tämä tuntuu, että tämä uupuu tämä keskustelu, jos mietitään vaikka ilmastokeskustelua, niin meillä on niin kuin kymmenittäin ihmisiä, julkisuuden henkilöitä, ketkä on niin kuin antautunut ja antaa koko elämänsä ilmastolle, mutta jos sun pitäisi tästä luetella 5 eläinoikeusaktivistia tai vegaaniaktivistia, niin sun on varmaan vaikea keksiä niin kuin tälleesti tai tavan kansalaisen, että mä koin, että tässä oli ihan valtava tyhjö. Ja koska tämä koskettaa lähes kaikkia suomalaisia ja lähes kaikkia maailman kansalaisia, tämä, miten me kohdellaan eläimiä, niin se tuntuu, että se on ihan niin kuin jäänyt pimentoon tästä julkisesta keskustelusta, niin siksi mä koin, että mä haluan nimenomaisesti tähän asiaan keskittyä. Ja tietty, mä oon puhunut monista muistakin asioista elämäni aikana, mutta mä jotenkin koin, että tämä on ehdottomasti sellainen asia, missä on niin kuin paras hyötysuhde niin kuin siihen nähden, että miten paljon mä teen työtä, miten paljon mä voin saavuttaa, ja sitten mä haluan myös tarjota ihmisille jonkun roolikuvan ja niin kuin sellaisen, että ihmiset voi samastua, että mä teen vaikka tosi paljon TikTok-videoita siellä, nyt niin kuin 13-vuotiaat jäbät ja varmaan jonkun verran myös mimmejä katsoo näitä mun videoita, ja on silleen, että okei, nyt mä tiedän, että mitä veganismi on, että monille se on ollut ihan niin kuin, että ne ei ole tiennyt tästä, ne ei ole oikeasti tiennyt, minkälaista on eläinten kohtelu, niin mä koen jotenkin tosi tärkeäksi, että mä tuon sen esille, ja sitten vielä ehkä viimeisenä asiana on se, että mun on pakko ja ihmisten on pakko puhua eläinten puolesta, että jotkut niin kuin ihmisryhmät, vaikka ketkä kokee lapsityövoimaa tai on sorrettu jossain ulkomailla, niin ne voi puhua omasta puolestaan, mutta sitten tässä asiassa ihmisten on pakko puhua, koska eläimet ei voi vaikka tulla ravintolan eteen ja sanoa, että hei, lopettakaa meidän tappaminen, että siksi mä koen, että Viral Vegans ja kaikki eläinoikeusaktivistit, vegaanit on tosi tärkeitä, koska muuten mitään ei tapahtuisi niin kuin tällä saralla. Tavoitteena saada varmaan kaikki ihmiset vegaaneiksi. Niin on vegaanien maailma, joo. Niin, joo, kyllä. Joo. No sä oot puhunut paljon tästä dokumentista, minkä sä oot kattonut. Oliko se Dominion, mitä sä oot? Joo, Dominion. Mä oikeastaan aloin eilen katsoa tätä. Mä en ole vielä kerinnyt katsoa, mutta mä itse katsoin tällaisen Earthlings-dokumentin, joka oli ihan vastaavallainen, mutta tämä Dominion-dokumentti on aivan loistava. Kannattaa siis katsoa se. No mä oon itse katsoin sen ennen tätä. No mun elämä ei muuttunut, niin menikö mulla joku pieleen tässä nyt? Niin, no ehkä se, että tiedätkö, suurin osa ihmisistä ei muutu yhdessä yössä vegaaniksi. Mulla se oli tällaisesti sharp ja jotenkin, jos me mietitään niitä eläinteollisuuden viestejä, niin ne on ollut niin läsnä meidän elämässä, että tiedätkö, ihan niin kuin eskarista saakka tai jostain päiväkodista saakka sä oot nähnyt maitomainoksia, sulle on niin kuin paljon iskostettu sitä, että okei, tää on normaalia, tää on hyvää, näin pitää elää, eläimi on syötävä, se on niin kuin terveellistä ja niin. Ja ehkä sitten mä näen, että tässä on jonkunnäköinen kognitiivinen dissonanssi niin kuin yhteiskunnan tasolla, että me ajatellaan, tai mä en tiedä, vaikka rakastat sä eläimiä, sanoisit sä tällaisesti, välität sä eläimistä, mä en tiedä, mitä sä ajattelet. Niin, no siis kyllähän totta kai voisi ajatella, että niin kuin voisi jollakin tapaa sanoa, että välittää eläimistä. Jep. Mutta sitten se jotenkin on mun mielestä tosi ristiriidassa sen kanssa, että sitten me syödään niitä. Niin. Tai jotenkin, ja tosi, tai jotenkin meillä on tosi kieroutunut suhde eläimiin, että jotenkin sitä sanotaan kognitiiviseksi dissonanssiksi, että sä sanot, että hei, mä en tiedä, että sä rakastan eläimiä, mä välitän niistä, mutta sitten sä samalla syöt niitä ja osallistut, että niitä tapetaan ja oikeasti hyväksi käytetään. Tai mä en tiedä, mitä ajatuksia nyt niin sulla heräsi tässä Dominion-dokumentista, olisi kiva kuulla. Opitko mitään uutta? Oliko se järkyttävää? Kyllähän siitä oppii uutta, esimerkiksi just tämä, niin kuin, että hiilidioksilla ne sijatkin niin kuin tapetaan silleen. Siis kyllä siinä tavallaan heräsi ajatuksia tavallaan se, kun näki sitä prosessia, että niitä tapettiin. No, mä oon aikaisemminkin siis itse kattonut vastaavanlaisia dokkareita, mutta jotenkin ehkä sen on ollut valmis sitten vaan niin kuin hyväksymään ja todennut. Tai totta kai ehkä haluaisi, että ne olot olisi vähän paremmat niillä. Niin.
Niin, niin, ja ehkä se, että jos olisi joku juttu, joka saisi kaikki vegaaneiksi, joku video tai joku asia tai kirja, mitetty kaikki olisi vegaaneja, tai niin kun, jos joku tietää tällaisen, niin se olisi kiva, jos se kertoisi meille. Mutta jotenkin niin, ehkä se, mutta niin kun sä voit varmaan kuvitella, että jos sä näytät ton vaikka 1000 ihmiselle, niin sä oot aika varma, että joku muukin tekee saman johtopäätöksen. Tai, joo, tai, joo, kyllä, kyllä. Tai niin kun, että se on, en mä tiedä, mun on vaikea keksiä mitään niin karua katsottavaa, että jotenkin. Ja niin kun ehkä se on tosi hienoa, että sä oot kattonut, ja mä kannustan jokaista, kuka tätä keskustelua kuuntelee, koska se mitä mä tosi usein kuulen, on tää, että mä tiedän, että tää on kauheeta, mutta nyt mä menen syömään, älä kerro tätä. Että tais mun mielestä aivan järkyttävää, jos meidän yhteiskunta pohjautuisi tällaiselle ajatukselle, että hei, no mun mielestä on hyvä, että jos sä ostat vaikka H&M tai jostain sun vaatteet, niin sun on oikeasti tiedettävä, että okei, siellä on lapsityövoimaa taustalla, ja se olisi aivan kauheeta elää maailmassa, jos sä oot silleesti, että hei, mä tiedän, mutta mä haluan kuitenkin tehdä tätä. Että mun mielestä se ihmiset jotenkin elää sen tuskan kanssa. Se on se ristiriita, että sä tiedät, että okei, mun elämä ei ole niin kuin linjassa mun omien arvojen kanssa, ja silti mä teen näin. Tai jotenkin, et siksi on tosi hienoa, että ihmiset uskaltaa katsoa, koska moni ei vaan halua katsoa, ja silti ne jatkaa sitä toimintaa. Ja jotkut oikeastaan hyvin sanonut tällaista Dominionin ja varmasti joidenkin tällaisten elokuvien kohdalla, että joko mä katon tämän dokumentin tai mä ryhdyn vegaaniksi, että jos mulla ei ole pokkaa katsoa tätä, niin mä en voi jatkaa. Niin. Että jotenkin mun mielestä se on hyvä sellainen niin kuin ajatus, ja niin, että tosi tärkeää, että katsotaan, ja ehkä se, että me voidaan oppia, että okei, tämä voi ehkä jonkun ajan päässä voi olla vegaania, niin kuin ainakin näin mä toivon. No miten sitten tavallaan, kun katsotaan vaikka Suomessa, niin voisi ehkä ajatella, että eläinten oikeudet on kumminkin niin kuin ollut ylöspäin, tai en tiedä, ootko samaa mieltä, niin. Mutta onko sitä yhtään mahdollista niin kuin saada eettisiksi tätä niin kuin lihantuotantoa? Niin ehkä tämä oli niin kuin mielenkiintoinen tässä, mä en ole nyt ihan vuodesta varmuun, joskus 2015, tai tässä oli tällainen paljastus, eli näytettiin minkälaista, no 2000-luvulla anyways, niin kuin näytettiin, että minkälaista on suomalainen eläintuotanto, on ollut tällaisia paljastuksia, ja jos haluaa katsoa, niin eläintehtaat.fi, sieltä löytyy tosi hyvin suomalaista eläintuotannosta. Niin mikä oli sitten valtion vastaus näille kritiikeille, kun ne paljasti ihan niin kuin tällainen Sirkka-Liisa Anttila, kun oli maa- ja metsätalousministeri, niin tyylin senkin tiloja bustattiin näissä videoissa, niin ne tuki jollain muutamalla 100 000 eurolla niin kuin sianlihan tuotannon niin kuin imagon kohentamista. Että jotenkin tämä kuvastaa, että ja niin kuin kaikki porsitus- ja emakkohäkit on Suomessa sallittuja, tai niin kuin ihan nämä perusproseduurit, että kukkotiput silputaan niin kuin ensimmäisenä päivänä, koska ne ei voi munia, ja niin kuin, tiedätkö, näiden vasikoiden sarvenalut tuhotaan, nupoutetaan, sikojen kivekset kastroidaan ilman kivunlievitystä, tai niin kuin ihan mistä tahansa tulokulmassa katsot tätä tuotantoa, niin ei siinä ole mitään eettisyyttä, ja ne. Mutta ehkä se kysymys onkin, niin, että onko se mahdollista tehdä eettistä? Ai onko siitä mahdollista tehdä eettistä? Niin on mun mielestä se, niin kun, no ehkä tämä kysymys voisi olla, että onko mahdollista tappaa koiraa eettisesti sun mielestä? Niin, no siis jos nyt miettii tavallaan ylipäänsä ihmisenkin tappamista, niin tavallaan me voitaisiin ajatella, että ihmisen tappaminen on eettistä, mutta jos miettii itse, että nyt pitää tappaa ihminen, niin onko jotain tapaa, millä tappaa ihminen eettisesti sille, että he ei tunne kipua? Ehkä se on niin kuin se kysymys enemmän. Niin, no ehkä tässä oli tällainen mielenkiintoinen ajatusleikki, että tekeekö se, että oli tällainen joku murhaaja Yhdysvalloissa, kuka tappoi ihmisen silleesti, että tiedätkö, se nukutti sen tai jotenkin, että se ei niin kuin kokenut kipua, kun se tappoi. Niin tekeekö siitä murhasta oikeutetun sun mielestä? Tai niin, onko, no tämä on sitten enemmän kuoleman niin kuin tuomiokeskustelu. Tai tämä ei ollut kuolema, tämä oli sarjamurha. Tai jotenkin, tappaminen, että niin kuin, tappaminen, kun se, tai hyväksyt sä sen lähtökohdan, että niin kuin suomalaiset ravitsemussuositukset sanoo, että hei, vegaani ruokavalio on kaikissa elämänvaiheissa hyvä vaihtoehto, tai, ja niin kuin isot yliopistot, ja tämä on niin kuin tieteellinen konsensus, oot sä niin kuin tässä samaa mieltä, että sä et siis tarvitse eläinperäistä ravintoa. Ei varmaankaan, eikö se ole ne B12-vitamiinit? No B12, niin kuin, mutta sä voit saada purkista, sen. Purkista, kyllä. Kyllä, eli sä voit koko sun, niin kuin, tämä ruokavalio on täysin niin kuin terve ja sopii niin kuin kaikissa elämänvaiheissa ihmisille, niin jotenkin ehkä se kysymys on, että jos tämä ei ole välttämätöntä, niin eikö tämä lasketa julmuudeksi, että sä riistät toisen eläimen hengen, kun se ei ole välttämätöntä. Tai mä en niin kuin keksi, että ajaako joku kulttuurinen tai joku makunautinto, helppous, ajaako se sen eläimen niin kuin elämän edelle. Tai jotenkin mun mielestä se on se kysymys, että miksi me tuotettaisiin turhaa julmuutta ja turhaan riistettäisiin
niin kuin eläimen elämää, että eläimillä on tietysti ihan samanlainen halu elää ja olla niin kuin maailmassa. Et jo, kun katsoo, säkin näit niitä siellä Dominion elokuvassa niitä videoita teurastamoilta, niin nehän eläimet vaistoa, että ne tapetaan. Sehän on aivan niin kuin paniikki. Niin, et, mä en vaan voi keksiä mitään hyvää syytä. Et ehkä se oma eettinen vakaumus ja niin kuin veganismi lähtee siitä, että jos mun ei ole välttämätön tappaa eläintä, niin mä en ikinä tee sitä. Ja ehkä ainut niin kuin poikkeus voisi olla, että jos sä oot jossain tilanteessa, missä sun on ainut tapa selvitä hengissä, on tappaa toinen eläin, niin silloin se voisi jotenkin hyväksyä. Mutta kukaan suomalainen ja kukaan niin kuin länsimaalainen ei elä tässä tilanteessa. Ja niin kuin, tietysti se on jo niin kaukana se eläinten tappaminen, että sä meet vaan jonnekin Alepaan ja ostat tiedätkö, eläintuotteen. Että jotenkin mä en näe siis, että on mitään oikeaa tapaa tappaa eläintä, koska se on mun mielestä moraalisesti väärin. Tai... Niin, no siis kyse ehkä on tässä on niin kuin ylipäänsä vähän siitä, että no jos puhut niistä tavallaan makuhaluista tai niin kuin nautinnoista, niin tavallaan, että onko valmis niin kuin hyväksymään sen, koska jos sä mietit vaikka autolla ajamista, niin me nähdään jatkuvasti tuolla jotain kuolleita raatoja tiellä, niin kyse on vähän niin kuin siitä, että no sä oot valmis ajamaan autolla, otat sen riski, että sä saatat tappaa eläimen siinä, niin sehän on tavallaan niin kuin, miten sä painotat, painotatko sä makua, painotatko sä autoa, siinä tulee tuommoiset riskit. Niin, no tietysti se on, me ei voida valitettavasti välttyä niin kuin uhreilta tässä, että tietysti ihan vegaanisessakin ruoantuotannossa valitettavasti eläimiä kuolee, me ei eletä täydellisessä maailmassa, ja niin kuin, tietysti jos sä ajat autolla, niin sä voit osua johonkin peuraan tai muuhun ja silleesti tappaa, mutta tässä se on ihan eri asia, että nämä eläimet lukitaan, vangitaan. Mutta niin jos sä oot valmis tekemään sen, niin sen maun takia, ja sit sä oot valmis ottaa sen riski, että sä oot autolla, että sä saatat tappaa. Että tavallaan sä voit yrittää vähentää kärsimystä, niin. olla ajamatta autolla, sä voit vähentää kärsimystä, olla syömättä lihaa. Eikö sä näet, onko tää niin millään tavalla semmoista verrattavissa? Tää on täysin mun mielestä eri juttu, koska tässä sä niin kun eläintuotannossa eläimet on niin kun väkisin pakotettu tähän maailmaan vastentahtoisesti. Ne on, niitä kohdellaan äärimmäisen julmasti, ja sitten ne on niin kun kuolemaan tuomittuja. Alusta lähtien, mutta niin kun autoilu taas on silleen, että okei, ihmisten pitää kulkea paikasta toiseen, tai ei ole tietysti pakko, niin, ei ole pakko niin. mutta okei, se on niin kun tärkeää, että homma pelittää niin kun myös ihmisen niin kun henkiin jäämisen kannalta, että tuolla menee ambulansseja ja muuta, ja ne eläimet elää siellä niin kun vapaana, ja tietysti välillä voi tulla tällaisia kolareita, mutta se on mun mielestä, ei me voida sitä autoilua ja niin kun tietoista, systemaattista eläinten niin kuin murhaamista laittaa samaan kategoriaan. Ja mun mielestä tässä eläintuotanto on niin kuin massamurhaa, koska siinä mielessä, että näillä eläimillä ei ole mitään, ne ei vahingossa kuole, ne ei vahingossa päädy teurastamaan. Se on määrätietoista, siellä on tosi pitkälle vietyä, eläimet on jalostettu, niitä odottaa, niitä tikittää se kuoleman pommi siellä. Niin, no kyse on siitä, että antaako sille maulle sitten sen. Niin, no se on siitä se on kyse. Mä ainakin ajattelen vähän silleen, mutta mites mieltä sä oot, jos mennään metsästykseen? Joo. Onko metsästys sun mielestä epäeettistä sitten? Niin, no jos me mietitään metsästystä, niin tässä on ihan niin kuin sama kysymys siinä mielessä, että meillä on, niin kuin, meillä on paljon väkivallattomia tapoja hoitaa näitä kantoja, että meillä voitaisiin niin kuin rokotteella hoitaa tämä tai sitten siirtää näitä populaatioita niin kuin paikasta toiseen. Eli meidän pitää pyrkiä kehittää uusia tapoja. Ja sitten jotenkin mun mielestä metsästys on tosi rikki siinä mielessä, että vaikka Suomessa karhuja, no tiedätkö miksi karhuja tapetaan? En näin näkisi, niin uskalla heittää. Satoja karhuja vuodessa. Niin, joo. No niitä tapetaan sen takia, että niin kun, että olisi enemmän hirviä, mitä voidaan metsästää. Sitten nämä metsästäjät, samat metsästäjät, jotka on aiemmin metsästäneet nämä karhut, sanoisivat julkisuuteen, että hei, meidän pitää tappaa näitä hirviä, jotta me vältyttäisiin autokolareilta. Ja ne jotenkin fundamentaalisti puuttuu luonnon kiertokulkuun, missä niin kun ne kannat pysyisi varmasti ihan ok kohtuu mitoissa, jos me ei tapettaisi vaikka petoeläimiä. Ja tietysti Suomessa on tosi valtava tällainen susiviha, Ja niin kuin osittain vaikka miksi susiikin tapetaan on se, että ihmisillä on eläintuotantoa. Eli ihmisillä on jotain vaikka lampaita jossain ja sitten niille on niin kuin oikeita aitauksia tai sellaisia, mitkä suojaisi susilta näitä lampaita, niin sitten ne niin kuin tappaa susia. Ja mun mielestä tämä oli niin kuin järjettömin asia, minkä mä kuulin tänä vuonna tai opin, että
että jos me puhutaan Lapista, mikä on yksi kolmasosa Suomesta, siellä ei ole yhtään saalis- tai petoeläimiä, eli niin kun susi astuu jonnekin Lapin tai sinne, missä on näitä poroja, niin ne heti tapetaan. Tai tämä on mun mielestä ihan järkyttävää, että me ollaan täysin niin kun tuhottu vaikka Lappi ja se alue, missä on porotaloutta, petoeläimistä, että ihminen on se ongelma, jonka, joka pitäisi korjaa, että metsästys ei todellakaan korjaa tätä ongelmaa. Et meillä, kun me mennään Lappiin, niin me ajatellaan, että jee, me ollaan luonnossa ja täällä on poroja, mutta se on täysin niin kuin tuhottu luonto siinä mielessä, että eihän, jos ihminen ei olisi niin kuin tappanut näitä susia ja muita petoeläimiä siellä, niin se olisi ihan erilainen luonto, mutta nyt siellä on vaan poroja ja se porotalous ja jonkinnäköinen niin kuin tehomaatalous käynnissä. Et jotenkin tämä on mun mielestä järkyttävää ja niin, että ja Suomessakin tapotaan satoja tuhansia eläimiä metsästetään ja se on ennen kaikkea niin kuin vielä harrastus, että se ei ole niin kuin välttämättömyys monessa kohdassa edes niin kuin kannanhoidon kannalta ja jotenkin sä voit olla yhteydessä luontoon myös muulla tavalla kuin tappamalla, että jotenkin se tuntuu olevan monille sellainen, että no niin, äijien kanssa mettään luontokokemuksen äärelle, mutta mun mielestä ei se niin kuin vaan lennä. No mites no Ruotsissa on vaikka paljon isompi hirvikanta kuin Suomessa. Ja nämä hirvet ei voi sitten niin hyvin, koska niitä on enemmän niille riittävästi ravintoa. Niin eikö se ole tavallaan eläimille hyvä, että niitä on vähemmän, sitä vähän säännöstellään? Tai miten se tuon niin, näkisit? No just mä sanoin, että on näitä väkivallattomia kannanhoitomenetelmiä, että USAssa ja niin kuin EU:ssa voidaan niin kuin rokottaa näitä, että ne ei vaikka lisäänny tai estää niiden lisääntymiskyky ja sitten voidaan siirtää populaatioita. Että ehkä tässä on se, että tällä hetkellä meillä ei ole insentiivejä, tiedätkö, keksiä tällaisia ei-väkivaltaan perustuvia kannanhoitomenetelmiä, koska me ei anneta näille eläimille mitään arvoa. Ne on vaan niin kuin huvia, tällainen trofee, mitä sitten, millä ylpeillään. Että jotenkin niin, meidän pitäisi muuttaa se meidän suhde luontoon. Ja jotenkin ehkä se kysymys on myös, että nyt palataan autoiluun, että me ollaan jotenkin menty radikaalisti eläinten maille. Että jotenkin meidän pitäisi pystyä löytämään sellainen symbioottinen suhde tai jotenkin kunnioittava suhde, että me ajatellaan, että jos mä nyt rakennan tästä tien, niin täällä ei saisi olla mitään eläimiä. Jos joku eläin astuukaan tähän tielle, niin sitten me mennään ja tapetaan kaikki. Ja jotenkin me eletään niin kuin kuudetta massasukupuuttoaaltoa ja luonnonvaraiset eläimet on tosi ahtaalla niin kuin maailmassa ja se on jotain niin kuin ihan murto-osa, se on jostain muutamista prosenteista puhutaan tai alle 10%, mitä maailmassa on enää luonnonvaraisia eläimiä, että niin kuin ihmiset ja tuotantoeläimet muodostaa sen 90% noin luokan siitä, mitä biomassaa täällä maailmassa on, että jotenkin meidän pitäisi välttää sitä metsästystä ja niin kuin keksiä ne ei-väkivaltaan perustuvat menetelmät ja just niin kuin metsästys, varsinkin kehitys tai tällaista jossain Afrikassa ja muualla on tosi ongelmallista, koska sitten se lisää tällaisia ebolaa ja muita riskejä. Tietysti tämä nyt ei koske niin Suomen kontekstiin, mutta tietysti metsästyksessä on myös tällaisia riskejä, että kun ihmiset ja eläimet alkaa olla liian läheisissä tekemisissä, niin sitten nämä virukset voi hyppiä niin kuin niistä eläimistä ihmisiin, että tässä on myös tällaisia eksistentiaalisia riskejä, että jotenkin. Miten sä näkisit nämä rokotteet ja siirrot, että onko ne eläimille yhtään stressaavia, onko se hyvä keino sitten? Tai sä puhuit niin kuin tässä äsken niin kuin keinoista niin, no, metsästyksen sijasta. Tietysti varmasti tietysti se olisi optimaalista, jos tällaista ei pitäisi tehdä, mutta jotenkin tietysti se on mun mielestä parempi kuin tappaminen, että kuitenkin sit se eläin saa elää. Tai jotenkin niin, ehkä mä pistäisin sen elämän edelle ja sitten niin. Tietysti se ei ole kaikista optimaalista, että se olisi kiva, jos ne saisi vaan elää ja olla. Mutta eikö se ole ihan luonnollista tavallaan, että ihminen on kuitenkin elänyt aiemmin luonnossa siinä mielessä? Niin. Että tavallaan, kun miettii ravintoketjua, niin ihminenhän on siellä huipulla. Niin kuin jos miettii ennen, ihminen on elänyt siellä luonnossa ja tappanut ties mitä hirviä sun muita, niin tavallaan onko se nyt sun mielestä sitten, niin kuin, tai kun ihminenhän käytännössä on nyt niin kuin muuttanut kaupunkia silleen, kun elää vähän niin kuin irrallaan, mutta tavallaan eikö se ole kuitenkin, tai olisiko se sun mielestä millään tavalla perusteltu, että siellä on joitakin metsästä, jotka huolehtii vähän niin kuin siitä hirvikannasta sun muusta? Niin ehkä jos me mietitään niin kuin ihmisen fysiologiaa, niin mehän monet ajattelee, että okei, ihminen on sekasyöjä ja se pitää syödä lihaa ja pitää olla joku karnivuori tyylisesti. Mutta jos me mietitään meidän, niin kuin, että ihminenhän on voinut syödä lihaa, kun se on voinut kypsentää sen. Että eihän kukaan tai harva ihminen, jos sun pitäisi raakana alkaa jauhaa lihaa sun omilla hampailla ja metsästää se, niin eihän siitä tulisi mitään. Et jotenkin ihminen voi syödä kasvipohjaisesti ja ihminen voi syödä just kypsennettyä lihaa, näin. Mutta, ja vaikka
Ja että ainakin joku tutkimus oli, että ihminen ei edes ole just ravintoketjun huipulla, koska eihän ihminen, jos sä lähetät sen metsään ja sitten sä lähetät siellä saalistamaan, niin eihän se pärjää niin kuin oikeasti sellaisille jollekin petoeläimille, susille ja muille. Ja vaikka me nyt kuviteltaisiin, ihminen on ravintoketjun huipulla, niin oikeuttaako se sen niin kuin turhan tappamisen? Jos me voidaan keksiä vaihtoehtoiset menetelmät hoitaa kantoja, niin onko se, että, tai tällaista ehkä englanniksi, mä en tiedä miten tämä suomen kääntäisi, mutta does might make right, tai tekeekö se, niin kuin, että sulla on valta oikea siitä, että sä dominoit. Ja mun mielestä ei, ja niin kuin tietysti jotkut on, mutta eläimetkin tappaa toisia eläimiä, mutta okei, eläimillä niillä ei ole sellaista moraalista käsitystä, tai ne ei pysty niin kuin valitsemaan toisin. Me voidaan niin kuin miettiä, että okei, me tiedetään, että eläimet kokee kipua, niin kuin jokainen, kello on koira tai kissa tai joku, niin tietää, että okei, ne kokee kipua, niillä on persoonat, niillä on mieltymykset, niillä on oma sisäinen maailma. Niin jotenkin ehkä mä näkisin tämän tosi tärkeänä asiana ottaa huomioon, että okei, koska me voidaan valita toisin, niin mun mielestä meidän pitää valita toisin. Ja mun mielestä olisi mahtavaa nähdä joku Lappi ja suomalainen luonto enemmän kukoistamassa ja enemmän elämää, vähemmän kuolemaa. Ja niin kuin tietty, tämä on unelma ja toivottavasti päästään siihen, että ihmiset näkee myös niillä luonnonvaraisilla eläimillä, jotka elää luonnossa, myös arvon. Ja jotenkin metsässä on paljon niin kuin kasveja ja sieniä ja vaihtoehtoisia proteiinin lähteitä ja ruoan lähteitä. Ei meidän tarvitse niin kuin ajatella, että jos me lopetetaan metsästys, niin metsän antimet loppuu. Että Suomessa on ihan valtavasti mustikoita ja muuta, mitä ikinä poimita. Että, niin, että joo. No miten sä, kun sä puhut näistä tavallaan vaihtoehtoisista tavoista, niin näetkö sä, että onko se yhtään realismia siinä mielessä, onko meillä niin kuin taloudellisesti edellytyksiä niin kuin tällaiselle toiminnalle? Niin, no varmasti on, että tämä taas on, mä en ole tutustunut, mitä nämä maksaisi, mutta niin kuin, nämä on taas tällaisia arvokysymyksiä, ja mun mielestä se, jos me lopetetaan eläintuotanto, jos me lopetetaan metsästys, niin me ollaan niin kuin paljon kestävämmällä tiellä, että oli tällainen Oxfordin tutkimus, että jos niin kuin tämä eläintuotannon niin kuin pinta-ala vapautettaisiin ihmisravinnoksi, tai niin kuin, että lopetettaisiin eläintuotanto, koska nythän suurin osa kaikesta peltopinta-alasta menee eläinten ravinnoksi, niin me voitaisiin vapauttaa 75% peltopinta-alasta. Ja tämähän olisi ihan valtava juttu, me voitaisiin uudelleen metsittää nämä, tai ihan valtava ratkaisu myös tähän ilmastokriisiin. Niin jotenkin, niin mä näen, että joo, kyllä meillä on varaa, ja niin kuin meillä on, me pystytään tähän, tai tiedätkö, ihminen on mennyt raketilla kuuhun, ihan valtavia saavutuksia saavuttanut, niin tämä on enemmän vaan sellainen, että halutaanko me tätä, ollaanko me, että, ja tässäkin taas eläimet on täysin ihmisten armoilla, että niin pitkään kuin meidän laki sallii, että okei, eläimiä saa tappaa, eläimiä saa pitää tehdas halleissa, ja ne saadaan riistää, niitä saadaan sieltä, saadaan laittaa kaasukammioon, niin pitkään tämä touhu jatkuu, mutta niin sitten kun meidän sydämet ja mielet muuttuu, niin kyllä me voidaan niin kuin oikeasti muuttaa tämäkin asia ja niin kuin toivottavasti päästä siihen maailmaan, missä ei tarvitse enää metsästää. Ja, joo. No jos mennään tavallaan tähän eettisen puolen siltä, että katsotaan vaikka lääketeollisuutta, niin siellä käytetään hiiriä aika pitkälti lääkkeiden tekemisessä. Joo. Niin onko se sun mielestä tavallaan oikein, että hiiriä kuolee ja hiiret kärsii sen takia, että me lievitään ihmisten kärsimystä? Niin on ehkä se, että varmasti ainakin ennen eläinkokeilla on tehty edistystä terveydessä ja silloin oikeasti parannettu maailma ja keksitty niin kuin ratkaisuja, mutta se ei välttämättä oikeuta niin kuin tätä nykykäytäntöä, että on oikeasti paljon vaihtoehtoisia tapoja myös niin kuin eläinkokeettomille niin kuin tavoille niin kuin tehdä lääketestauksia, eli niin kuin, tämä on täysin myös jollain tavalla niin kuin samalla tavalla kuin metsästyksen menetelmät, jotka ei perustu väkivaltaan, niin tämä on täysin niin kuin underfunded tai tällaista, tähän ei ole paljon rahoitusta, koska tämä on nyt se niin kuin mainstream, että okei, eläintestauksia tehdään, koska eläimille ei ole arvoa ja näin voi tehdä. Eli niin, ja just eläinkokeet myös tehdään täysin triviaaleissa asioissa, kuten jossain kosmetiikassa ja nyt EU:ssa, vaikka tätä halutaan, tämä bänni eläinkokeille kosmetiikassa halutaan kumota, eli tästäkin käydään taistelua. Eli jotenkin on hyvä huomata, että okei, niitä tehdään lääketeollisuudessa, sitten niitä tehdään kosmetiikassa ja muissakin tällaisissa asioissa, mutta mun mielestä ehdottomasti meidän pitäisi mennä kohti eläinkokeetonta maailmaa ja löytää niitä tapoja, jolloin ei tarvitsisi kokeilla niin kuin
tehdä eläintestauksia. Onko se sun mielestä mahdollista millään tavalla? Se on mahdollista, joo, kyllä. Millä sä perustelet sitä, että tavallaan lääketeollisuudessa voidaan kokonaan luopua käytännössä hiiristä ja apinoista? Se ei ole nyt tapahtumassa, nämä asiathan ei tapahdu näin, mutta mun mielestä meidän vegaanien pitää puskea sitä ja on just tällaisesti niin kuin... Mutta onko se realistista? Se on realistista, koska näitä jo tehdään, eli niitä tehdään niin kuin tyylin ihmissoluilla ja sitten jollain niin kuin tällaisilla tällaisilla koneellisilla algoritmeilla tai jollain lasketaan tai koneellisesti. Eli se on mahdollista, tai mä uskon ihan tässä samalla tavalla kuin, niin kuin olemme päässeet kuuhun ja muualle, että kyllä me voidaan niin kuin oikeasti päästä tästä, ja nämä ei aina ole just nämä eläinkokeet niin kuin hirveän edes luotettavia tapoja ratkoa, mutta tietty se on kurja, että näitä tapahtuu, ja mun mielestä meidän pitää pyrkiä pääsemään tästä pois, mutta niin kuin, tietty tämä ei ole tällä hetkellä Mutta siinähän on vähän semmoinen malli, että ensin kokeillaan, kokeillaan mihinkään, sitten hiiriin, sitten apinoihin ja sitten vasta ihmiseen. Tavallaan, että siinä on se tuommoinen, hiiri on pieni eläin, niitä on myös helpompi tuottaa sinänsä tuohon tarkoitukseen. Mutta no en itsekään uskalla väittää, että eikö voitaisiin mennä, en ole perehtynyt niin tarkkaan, selvää. Tuolla Tampereen yliopistolla tietty Suomessakin on huippuja tässä asiassa, että niin kuin tästäkin, niin kuin mäkään en ole ihan kaikessa ekspertti, mutta on oikeasti tapoja tehdä, ja Suomessakin on tällainen Julia von Wendin säätiö, joka tukee tällaista työtä tässä, ja tietysti jos täällä on jotain kuuntelijoina lääketieteen tyyppejä, niin kannattaa ehdottomasti tutustua siihen. Ja ehkä tämä tietty voi järkyttää moni Suomessa, että täälläkin tehdään tuhansilla ja kymmenillä tuhansilla eläimillä näitä eläinkokeita, että tämäkin on, tai ehkä tämä tulee monille yllätyksenä, koska nekin on niin silleesti lakastu maton alle, koska niin, onhan se just järkyttävää apinoilla ja koirilla ja rotilla ja tehdä näitä eläinkokeita, ja mäkin olen nähnyt tällaisia parilla, tai yhdellä kaverilla on sellaisia pelastettuja rottia laboratorioista, tietty on ihan niin kuin valloittavia yksilöitä, että jotenkin tietty se on kurja, että näin tapahtuu jo. Mutta onneksi ihmiset tekee jatkuvasti töitä, että päästäisiin tästäkin eteenpäin. Toki siinä on just vaihtoehtona se tavallaan, että lääketeollisuuskin on rajallinen, kuinka paljon me satsataan siihen. Jos tavallaan meidän on halvempi tuottaa hiilellä, sitä me voidaan lievittää enemmän ihmisten kärsimystä. Siinä tavallaan se on sitten arvovalinta, että haluatko sä vähän niin kuin lisää periaatteessa ihmisten kärsimystä vai vähentää niitä eläintä? Niin, no ehkä mä en pitäisi, jos me oikeasti kehitetään hyviä vaihtoehtoja, niin mä en pitäisi, että toivon, että sitten ne on paljon vielä parempia ne. Se on toive, mutta me eletään tässä reaalimaailmassa, taloudellisten resurssien reaalimaailmassa. Ja mun pitäisi tutustua enemmän tähän, että mä voisin paremmin vielä kertoa tästä, mutta joo, siihen tietysti. Tuossa ehkä pientä ristiriitaa havaittavissa, mutta mennään silakan tuotantoon. Niin Ylellä oli esimerkiksi semmoinen juttu, että kun periaatteessa tämä Itämeri on niin kuin silleen, se rehevöityy. Ja sen seurauksena sitten siellä on silakoita, jotka kasvaa, ja sitä silakkakantaa pitää niin kuin sitten kalastaa sieltä. Ja se on niin kuin välttämätöntä, että Itämeri pysyy kunnossa. Ja sitten mietitään, mitä näillä silakoilla tehdään. Joko ihmiset syö ne, tai sitten voidaan syöttää esimerkiksi minkeille. Niin tavallaan, voisiko syödä silakkaa, koska ne on jo kalastettu, ne kalat. Niin, no tässä ehkä tällainen ajatus, että silakoiden ja särkien ja lainausmerkeissä roskakalojen niin kuin kalastaminen olisi sama asia, kun sä laittaisit niin kuin murtuneen jalan päälle laastarin. Että ennen kuin me muutetaan sitä niin kuin kokonaiskuormitusta, mitä vaikka Itämeri ja meidän vesistöt kohtaa, niin oikeasti se asia ei korjaannu. Että tässäkin eläintuotanto taas on asia, mikä meidän pitää korjata. Eli tällä hetkellä eläintuotanto, ja kun, no te voitte kuvitella, että kun meillä Suomessa yli 80 miljoonaa eläintä tapetaan vuosittain, teurastetaan, niin koko niiden elinaikana nehän tuottaa valtavan määrän jätöstä. Ja tietysti tästä osa tästä jätöksistä päätyy meidän Itämereen. Ja tietysti oikein kasvintuotannostakin päätyy näitä niin kuin asioita Itämereen, mutta jotenkin mä en todellakaan söisi silakkaa, ja mun mielestä ei ole olemassa roskakaloja, ja niin kuin mun mielestä meidän pitää taas korjata ne ydinsyyt ja ne niin kuin juurisyyt, eikä niin kuin puuttua näihin niin kuin lieveilmiöihin, ja jotenkin niin, että jos ulkoinen kuormitus ei ole vähentynyt, niin särkikalojen poisto on niin kuin oireiden väliaikaista lievennystä, että mun mielestä se antaa myös sellaista niin kuin jotenkin valeuskoa siitä, että nyt me tehdään jotain asialle. Ja tässä ehkä taas tulee tämä turhautuminen ehkä Suomen valtion ja meidän maatalouspolitiikkaan, että me
jotenkin, että jee, täällä syödään särkikaloja ja ostakaa tätä. Ja puuttumatta siihen juurisyyhyn, että vaikka Itämeri on yksi saastuneimmista tällaisista meristä maailmassa, mutta miksi me ei puututtaisi siihen, miksi me ei lähdetä korjaa sitä ongelmaa, että vaikka me kalastettaisiin 100 vuotta, niin ei se ongelma tule poistuu. Niin, se on totta, mutta miten tavallaan, no se on sitten eri asia, poistuuko se sillä, että me lopetetaan lihantuotanto, mutta jos se tavallaan se, sanotaan, että jos se ongelma on edelleen, mutta se tavallaan no, koko ajan se on, sä et tavallaan sitä juurisyytä sillä lopeta, että sä joko syöt silakkaa tai et syö. No ehkä se, kun mä en vaikka syö eläinperäisiä tuotteita mitään, niin mä oon jo paljon, mun kuormitus, vuosittainen kuormitus on paljon vähempi Itämereen sitä kautta, että jos me kaikki siirryttäisiin vegaaniseen ruokavalioon, niin tämä ongelma olisi varmasti eri. Ja ehkä tässäkin voidaan taas miettiä, että kun me mietitään meriä ja järviä ja meidän vesistöjä, niin eihän me usein myös tapetaan nämä petokalat tai jotenkin, ja ne petokalat vois syödä näitä muita kaloja. Tai jotenkin, että tässäkin taas ihminen on fundamentaalisesti niin kuin puuttunut tähän ekosysteemeihin ja niin kuin luontoon, että jotenkin niin, ehkä tämä on se mun mielestä jotenkin harmillista, että sitten me ei nähdä sitä, usein sitä, me aina ollaan, katsotaan vaan kyseistä ongelmaa ilman, että me niin kuin tiedätkö, zoomataan ulos ja mietitään, että okei, no mitäköhän me voitaisiin tehdä tai miten me voitaisiin ratkaista nämä oikeasti nämä ongelmat. No miten sitten tämmöiset niin kuin alukantaiset taloudet, niin kuin vaikka jossakin Amazonin sademetsissä tai, en tiedä, onko Suomessakaan enää tämmöisiä, ei nyt ole semmoisia alukantaisia tietenkään, mutta niin kuin voisi ajatella porotaloutta jonkinlaisen tämmöisen saamelaisten alkuperäisenä, niin onko siinä mitä epäettistä, että ne on niin kuin vuosituhansia samalla tavalla tehneet asioita, niin yhtäkkiä Benjamin Pitkänen Helsingistä tulee sanoa, että tämä on nyt väärin. Niin, ehkä. No, mä mielestä käsittelin porotalouden ongelmia. Mutta mennään vaikka siihen Amazoniin. No, mennään Amazoniin, okei. Okay. No ehkä tämä on just ansakysymys monesti, jolla vegaanit yritetään saada muita vähemmistöjä vastaan ja, niin kun, ja että me näytetään vähemmistöjä sortavilta ja polkivilta ihmisiltä. Mutta jotenkin ehkä tämä on se mun niin kun fundamentaalinen ajatus ehkä veganismissa se, että kärsimys ei voi olla osa kulttuuria. Ja tietty tämä ei ole vaan niin kun alkuperäiskansakysymys tai tämä ei ole vaan, niin kun, vaan tämä on melkein kaikissa kulttuureissa, että jos sä annat niin kuin löysää jollekin kulttuurille, niin sitten jokainen voi sanoa, että suomalainen, saksalainen, italialainen kulttuuri, tämä on tosi perinteistä ja me ollaan aina, melkein kaikki kulttuurit valitettavasti on aina hyväksikäyttänyt eläimiä. Ja ehkä mä en usko tai niin kuin subscribea kulttuurirelativismin siitä ajatuksen siitä, että no, että meidän ei pidä puuttua vaikka Saudi-Arabiassa siihen, että naiset on miesten omaisuutta tai jossain maissa naisten sukupuolielimiä silvotaan, että mun mielestä riippumatta siitä, että se tapahtuu jossain muualla, niin mun mielestä se on tuomittavaa ja samalla tavalla eläinten hyväksikäyttö ja tappaminen tapahtuu se missä vaan on niin kuin tuomittavaa. Ja jotenkin mä en todellakaan ole sitä mieltä, että jotenkin meidän pitäisi puuttua muuten alkuperäiskansojen asioihin. Ja mun mielestä se olisi ehdottoman tärkeää kuulla näitä vegaaniaktivisteja sieltä, koska mun mielestä se on mun tehtävä puhua heidän niin kuin asioistaan ja mun mielestä heitä kannattaisi kuulla asiasta jotenkin, että miten on ihan mahdollista sovittaa joku alkuperäiskansa niin kuin kulttuuri vegaaniseen niin kuin maailmaan. Että ei sun tarvii luopua kuin siitä, että sä et niin kuin hyväksikäytä eläimiä. Niin kuin, joo, että ehkä se on jotenkin mun mielestä ongelmallista, jotenkin se vastakkainasettelu. Ja sitten jotenkin mun mielestä se on hyvä, että kaikki se ollaan samalla viivalta jotenkin, ettei anneta eri oikeuksia, sitä se saa niin kellekään. Kyllä, kyllä. Ja koska eläimet kärsii joka tapauksessa, teki sen kuka tahansa. Joo. No otan tähän loppuun vielä yksi kysymys, että mites lemmikit, kissat, koirat, onko niissä sun mielestä, onko ne epäeettisiä pitää kotona, tai olla kotieläimiä ylipäätänsä? Niin, ehkä niin kun se on ihan ok, varsinkin sen takia, että niin kun vaikka koirat ja kissat tarvitsee ihmistä, tai niin kun ne on riippuvaisia ihmisistä, ne ei pärjäisi ilman ihmistä. Ja jotenkin mun mielestä ehdottomasti, jos hankkii vaikka kotieläimen, niin kannattaa hankkia se niin kuin rescuenä. Eli tarkoittain sitä, että ei osallistu siihen tämä niin kuin pet mills tai tällaiset, niin kuin, ne on iso ongelma maailmassa, että niitä ylijalostetaan eläimiä ja sitten niillä tehdään bisnestä, eli ne on kauppatavaraa. Eli ehdottomasti, jos hankkii jonkun lemmikin, niin se pitäisi olla ennen kaikkea pelastettu, eli tällainen rescue-yksilö, koska me ei niin kun se ei ole mun mielestä eettistä tukea sellaista eläinten tuottamista taloudellista niin kun,
taloudellisen edun tavoittelemiseksi, että eläimet ei saisi olla niin kuin bisnestä. Ja niin mun mielestä tämä on vaikka tosi siistiä, että koirat, tästä on niin kuin paljon tieteellistä tutkimusta, että koirat voi olla vaikka vegaaneja. Eli sekin on niin kuin tietysti hyvä ja kissoillekin tätä niin kuin kuumeisesti etsitään ratkaisuja, että miten ne vois siirtyä niin kuin vegaaniseen ruokavalioon. Eli jotenkin se on mun mielestä superhienoa, että jotenkin tähänkin koetaan keksiä ratkaisuja, koska tietysti vaikka koirat on pitkään kuluttanut valtavasti eläintuotteita, koska ollaan ajateltu, että okei, koiri on pakko syödä lihaa, vähän niin kuin monet ehkä vieläkin valitettavasti ihmisistäkin ajattelee, että ihminen tarvitsee eläinperäisiä proteiineja ja tuotteita eläkseen hengissä. Eli joo, jos hankkii tällaisen lemmikkieläimen, niin silloin on tietty hyvä tarjota niin kuin turvallinen hyvä koti ja sitten just, joo. Mites sit, no sä puhut tavallaan, että no, periaatteessa tämmönen pelastettu koira. Ja. Niin, mites jos sä ostat hävikkilihaa, onko se verrattavissa? Niin, no ehkä se hävikki. Itse ainakin ostan pelkästään hävikkilihaa. Sä ostat pelkästään hävikkilihaa, okei. Ehkä se ei niin kuin, sä ensinnäkin tietty tuet sitä, että sä siinä tulee piippaus, että ne kuitenkin näkee, että okei, tätä tuotetta menee. Ja se on kuitenkin joku signaali, että okei, tätä pitää tuottaa lisää. Että vähän niin kuin, monesti kun ihminen ryhtyy vegaaniksi, niin sehän muutos on siinä, että mä en ole nyt yli 5 vuoteen maksanut yhtään kertaa sitä, ostanut mitä eläinperäistä tuotetta, eli se pikkuhiljaa, niin kuin me nähdään kaupassa, että vegaanius vaan vallottaa niitä hyllyjä, niin kuin konkreettisesti ihmiset näkee sen. Just itse asiassa oli uutissa, että se on nyt laskussa. No se niin kuin... voi olla hetkellinen, mutta trendi voi olla. Se on hetkellinen, mutta niin, kyllä tämä trendi on kyllä selvästi ylöspäin. Joo. Selvästi, että tietty ei se aina niin kuin mene rakettina ylöspäin, mutta jotenkin niin, hävikkiliha, ja se ei ehkä kunnioita sitä eläimen itseisarvoa. Siitä puuttuu se, että en mä tiedä, olisitko valmis syömään jotain koiran niin kuin hävikkilihaa, tai onko sulla mitään, pistät sä kaikki eläimet samaan kategoriaan, onko sulla mitään, erottelet sä niin kuin eläimiä? No ehkä tulee syötymään semmoisia, mitä kaupasta pääsee saa, mutta, niin. Mutta aika ehkä, meillä on nyt aika pitkä okay, tämä, okay. Mutta no tätä voi kaikki miettiä. Tätä voi kaikki miettiä, että jos et söisi koiraa, niin miksi söisit niin kuin mitään muutakaan eläintä? Niin, mulle kyllä. Kaikki eläimet on samanarvoisia. Joo, mutta hei, kiitos paljon sulle hyvästä haastattelusta. Kiitos paljon. Kiitos myös katsojille, kun olette katsonut. Muistakaa laittaa kanavatilauksia ja ilmoitukset päälle. Nähdään ensi jaksossa. Kiitos.